Helihou, helisoon! Tervetuloa pojat ja tytöt jälleen kerran takaisin videojoulukalenteriin ja minä olen Videopukki ja tämä on videojoulukalenterin lähdys suoraan videotunturilta Tampereelta ja oi pojat, mulla onkin teille hyvä filmi tänään. Ihan itse asiassa juuri ennen tätä nauhoitusta katselin tämän ensimmäistä kertaa elämässäni. Tämä oli katsoja lahjoitus. Ja nyt tarkkana kuin porkkana, heti kun tiedät mistä puhun, niin pistähän tykkää kuule ja sinne. Ja nyt sen jälkeen sinulla on elämäsi tilaisuus saada tämäkin herkkupallero sinne kotio kannettuna, koska perskale sentään, tämä oli melkoinen videokokemus kyllä, täytyy myöntää. Ja totta kai ihan aloitetaan tämä joulukalenteri siitä, että luen teille takakantta hieman. Tässä sanotaan, että Peppi lähtee kauan odottamalleen risteilylle ystäviensä kanssa. Hilpeissä tunnelmissa alkavalla laivamatkalla Peppi tapaa vanhoja tuttuja, jotka nostavat myös ikäviä menneisyyden asioita mieleen. Sitten laivalla alkaa tapahtua kummia. Kehen voi luottaa, kun ei voi luottaa kehenkään? Oi, oi, oi. Kuten sieltä nokkelimet jo hoksasivat, tässä on kyseessä todellakin suomalainen kotimainen elokuva. Voi vitsit sentään. Mulla muuten näköjään on 9 numero tässä. Pitäisi olla 10. Korjataanpa sitten tästä lihan lennosta sitten tämä pieni lapsuus tähän ettei tule epäselvyyksiä sitten. Perskalle, kyllä Pukki perkele on niin juovuksissa, saatana, ettei tajunnut mitään tommostakaan vaihtaa ennen nauhoitusta, niin saatana, niin. Mutta joo, tämä elokuva tosiaan on tämä on, juontaa juurensa sitten tämmöisestä kotimaisesta televisiosarjasta, ja tämä sarja ei ole kyllä mikään jännityssarja, vaan tämä on ihan saippua sarja, joka sitten pyörii sitten suomalaisella televisiokanavalla. Mutta täytyy sanoa, että ehkä joskus silloin, kun se alkoi tulemaan, silloin joskus 90-luvun puolella tämä sarja, niin katselin sitä, mutta en ole todellakaan katsonut ainakaan moneen, varmasti 15 vuotta, en ainakaan, varmaan 20 vuotta en ole sitä katsellut. Joten en osaa sanoa, kuka tämä Peppi on tai nämä muut henkilöt. Tässä on muitakin henkilöitä, on Peppi ja Oona ja sitten tämä Pepin uusi tuore aviomies Sergei. Ja he ovat sitten mennyt tänne risteilylle sitten viettämään näitä hääjuhlia. Ja sitten siellä alkaa pikkuhiljaa tämmöistä jännitysmeininkiä tapahtua, että joku alkaa kaappaamaan Pepin ystäviä sitten täällä niin kuin täyteen pakatulla risteilylaivalla. Mä en tiedä, miten helvetissä se on oikeasti mahdollista. Miten kukaan ei näe, että niin kuin joku täällä raahailee, tiedätkö, tajuttomaksi hakattuja tyyppejä sitten sinne johonkin ihmeessä laivan johonkin pannuhuoneeseen, jotain tämmöistä siellä tapahtuu. Ja voi pitää. Siis tää on niin surkuhupaisaa, niin typerää, että niin kuin, siis mä nauren monta kertaa ääneen, että voi vitsi, tää on kyllä perseestä. Näyttelysuoritukset on aivan vitun perseestä, siis ihan oikeesti. Tää on hyvin uskollisia tästä niin kuin televisiosarjalle. Mä en tiedä, kuinka hyviä näyttelijöitä nämä oikeassa elämässä on, koska mä veikkaan, että tätä on tuotettu varmaan sillä nopeasti, että hyvä, jos sä osaat repliikit, niin sillä mennään. Eikä mitään sen kummempaa niin kuin, tiedätkö, tunnelmointia tai hahmon luonteja ole tässä jaksettu alkaa kauheasti rakentamaan, koska kyseessä kuitenkin on TV-sarjan spin-offi, ja tämä on suunnattu tämän TV-sarjan himokatselijoille niille, jotka ehkä haluavat sitten laajentaa vähän katselutottumusta on vähän sitten tämmöisen niin kuin jännityselokuvan puolelle. Ja tulee mieleen just joku viisikko laivalla jotain tällä, että niin kuin siellä joku vähän vaanii tällä, huppupäinen menee, tyyppi menee ympäriinsä, ja sitten tässä tulee tämmöisiä juonitvistejä, mitkä ei ole kamalaan uskottavia näin, ja sitten niin kuin, nämä vittu motiivit tähän kaikkeen on niin kuin, siis helvetin perseestä kyllä, nämä niin kuin sanalla sanottua. Ja niin kuin, siis vittu, tässä on niin kuin suuri osa ajasta tässä setvitään vanhoja ihmissuhteita, mitkä ilmeisesti viittaa tähän sitten tätä emosarjaan, että niin kuin, sitä puidaan tässä tosi paljon. Ainoa, mitä mä olin tosi yllättynyt, että siis vaikka tämä nimi viittaa, niin mä olin ihan varma, että tämä lopputwisti sitten kahden lisätwistin jälkeen, niin olisi ollut sitten se, että tämä päähenkilö sitten herääkin, että se olikin kaikki unta vaan, ja olin itse asiassa vähän ehkä jopa pettynyt, että tämä ei niinku tehnyt sitä klisettä sitten tässä, että muuten kaikki oli kyllä plakkarissa.
Siis, okei, no tästä täytyy antaa propsit, että yleensä varmaan tällainen saippuasarja ei muuteta tämmöiseksi niin kuin thrilleri kautta jännityselokuva muotoon. Tai en mä tiedä vaikka tehtäisikään, mutta ainakaan mä en ole ainakaan kuullut. Ja sitten se, että tämä on oikeasti kuvattu Ruotsin laivalla. Varmaan joku siljalainen joku alus, mutta tota, siinä luki, että St. Peter Line, joka semmoinen, mikä oli CGI-nä hienosti muutettu siihen sitten, ilmeisesti siljalainen, jossa että vittu, ette varmaan sitten käytä satana siljalainia, tai sitten muuten voitte painua vittu meidän laivalta. Koska tää on oikeasti varmaan kuvattu täällä laivalla sitten, ja siis siinä mielessä, että niinku... Tämä on tosi laiha kehu, mutta niinku, oli mukava nähdä niinku kaiken näköisiä esimerkiksi laivan putkaa, ja mä odotan, että se on oikea putka siinä, ja niinku, nähdä niinku, laivan semmoisia niinku, autenttisia paikkoja, autokansia tällä. Että niinku, näin. Ja ei, täytyy kyllä sanoa, että mä en kyllä kauheasti montaa suomalaista kauhuelokuvaa tai mitään muuta kauhuelokuvaa tiedä, joka, tai no kauhu ja kauhu, ei tässä ollut mitään kauhua, paitsi niinku, itse niinku, toteutus. Mitkä sijoittuisi niin kuin tämmöiselle Ruotsin laivalle, tämmöiselle suomalaisen matkustajalaivalle, mikä seilaa tässä niin kuin Itämerellä, että niitä ei monta ole. Joskus Trash-videossa tuli mieleen semmoinen, että voitaisiin tehdä semmoinen, tai semmoinen nimi-idea olisi, tai idea siitä, että tota, joukko psykopaattia pakenee mielisairaalasta, että kaikki ne menee valehenkilöllisyytenä menee tota Ruotsin laivaan sitten, ja siellä alkaa sitten tota teurastamaan jengejä. Leffan nimi olisi Psykopaatti, kyllä. Saa käyttää, jos saatte jostain rahat tämmöiselle elokuvalle. Sekin mua ihmetytti, että tämä yksi jätkä, niin, mikä mukaan on ihan liian kännissä, niin se sitten tota, salamatkustaa tänne laivaan niin kuin sen toisen niin kuin kassissa. Siis se yhden juopon niin kuin, isossa, niin kuin, tiedätkö sä, mikä tämmönen nyt on, iso semmonen joku pelikassi tämmönen. Niin, siis juman kautta se on iso kokoinen jätkä, niin varmaan painaa 90 kilo ainakin, ehkä enemmän, niin koitapa semmoista kuljettaa tommosessa putkikassissa, niin mä en oikein usko, että niinku, ainakin joku siinä varmaan siellä tullissa sanotaan, että siinä niinku, missä niitä tarkastaa, että hei, miten sulla siellä kassissa on, kun painaa näin paljon. No, mutta tämä realismi ei ole varmastikaan tämän elokuvan nyt se, niinku, se kaikkein keskeisin asia, vaan niinku, keskeisin asia on se, että tämä oli erittäin huono elokuva. Se, mikä oli positiivista se, sen lisäksi, että tämä oli kuvattu Ruotsin laivalla, oli myös se, että tämän pituus oli armollinen 70 minuuttia, josta siitäkin huomattavan osan kuluttaa sitten lopputekstit kyllä. Että sinänsä niin kuin helppo katsoa kuitenkin yhdeltä istumalta. Siis jos taas joku 110 minuuttia, 105 minuuttia, ai. Siinä olisi kyllä lähtenyt järki kyllä. Ei mulla tästä sen enempää sanottavaa ole. Tämä on siis kyseessä on... Suomalainen elokuva Nightmare 2012 vuodelta sitten ja pääosissa on Salatut elämät tähtiä, eli salatuista elämästä tämä spin-offi on. Ja ymmärtääkseni tästä on jatko-osakin sitten Nightmare 2, painajainen jatkuu. Mutta tota noin, niin sitä en ole myöskään nähnyt, joten tällä mennään. Hei, haluatko sinä tämän surkuhupaisan teoksen katsottavaksi joulun pyhinä tai uuden vuoden jälkeen? Jos haluat, niin kirjoita ihmeessä siihen kommentti, mitä sinä olet mieltä Nightmare-elokuvasta ja odotatko innolla, olisitko sinä halukas katselemaan Salatut elämät -elokuvat, koska niin kuin tämä on semmoinen niin kuin kummallinen poikkeus kyllä suomalaisessa elokuvakulttuurissa sitten kyllä. Ja hei, tota, tilaa kanava, jos haluat siis olla tässä pelissä mukana ja kommentoi. Ja muutenkin, niin kiitos siitä, että jaksat katsella videopukin sekoiluja täällä sitten videotunturilta ja näin ollen. Ja hei, muista tänään tota illalla on taas Video Spacein live-lähetys, eli siis koska on lauantai 10. päivä, niin katsotaan vähän videopörssin herkkuja sitten, että älä unohda sitäkään sitten kyllä, että illalla nähdään, ja jos ei muuten, niin seuraavan aamuna sitten jo. Nightmare painajainen merö, pörkölö sentään, pukki suosittelee, helvetin hyvä filmi. Yksi tähti, yksi vitun tähti, motherfucker, you son of a bitch, niin siis siitä on oikeesti, jos saat tästä iloa, niin perkele sentä. Olet kyllä minun suosikki lapsokaiseni sitten, niin perkele. Oi.